Minä olen Christian Affleck, myyntipäällikkö ja ostaja Teräsmyynti Suomi Oy:stä Jyväskylästä. Teräsmyynti toimittaa teräksiä ja levyleikkeitä ympäri Suomen konepajateollisuuden, jälleenmyyjien ja kuluttajien tarpeisiin. Vahvuutemme on se, että pystymme muokkaamaan varastoamme asiakkaan tarpeiden ja kysynnän mukaan. Toimitamme myös Euroopasta, tukkureilta ja tehtailta isommat ja pienemmätkin erät joustavasti asiakkaan tarpeiden mukaan. Nyt saimme keväällä asiakkaaltamme ison terästilauksen, joka sisälti 150 tonnia isoja teräsputkia, joiden käsittely omissa tiloissamme olisi ollut hankalaa. Teräselementin isolla putkilaaserilla putkien katkonta onnistui hienosti. Isonkin tonnimäärän läpimeno on sujunut joustavasti. Isojen putkien pakkaaminen ja logistiikka oli pieni ongelma tässä isossa projektissa, mutta sekin saatiin ratkaistua Teräselementin ja heidän kuljetusyhteistyökumppanin avulla. Käytännössä teräsmyynnin huoleksi jäi vain hoitaa materiaali ajoissa paikalle ja antaa materiaalille lopputoimitusosoite. Näin lopuksi voin todeta, että Teräsmyynnin ja Teräselementin ensimmäinen isompi yhteinen projekti sujui mallikkaasti ja olemme erittäin tyytyväisiä Teräselementin palveluun.